kolmas päivä täällä Prahassa. Eilen käytiin vähän vielä illalla muutamalla drinkillä, muutamassa hienossa baarissa. Että ei mitään villiä yöelämän viettoa, mutta parit hienot drinkit muun muassa sellaisessa Anonymous-baarissa, missä tarjoaja toi sellaiset Anonymous-maskit päällä pöytää drinkit. Ja nyt lähdettäisiin katsoa sitten Petrin näköalatorni, yksi Prahan näkyvimmistä maamerkeistä. Rakennettu 1891 osana jotain juhlanäyttelyä ja yhden suhde viiteen tehty Eiffeltornia mukaillen ja sen näköiseksi. Ja oli vähän huipulle nyt 299 askelmaa, mutta hissi ilmeisesti pitäisi kai mennä huipulle, niin lähdetään tsekkaille julki silloin. Nyt on tullut Googlen mukaisesti 900 metriä suunnilleen meidän hotellilta paikkaa, mistä meidän pitäisi nappaa raitiovaunu. Tässä on nyt muutama mennyt. Kaikki ei ole sellaisia matalaa lattia, mihin pääsee pyörätuolilla, mutta pareminan päästä pitäisi taas tulla joku ja koitetaan sitä. Siinä on matkaa sellainen parisadan metrin siirtymä ja vaihto toiseen välineeseen, jolla ilmeisesti noustaa sitten sinne Petris Towerin huipulle, mutta seurataan matkaa. Olen tänne Petrin Towerin alapäähän ja tänne hissille pääseminen oli kyllä vaikeeta, että tuossa oli varmaan joku kymmenisen rappusta alaspäin ja sitähän hissille noustaessa vielä oli kanssa rappusia jonkin verran. Tätä ei valitettavasti pääse esteettömäksi kehumaan. Ylhää pitäisi ymmärtää, että sinne on hissi ja esteetön päässyt sinne, mutta en tiedä miten sinne ylhäälle pitäisi mennä. Nyt ollaan täällä Kukkulan huipulla. Tosiaan oli aika haastava toi tänne tulo, että portaita oli funikulaarille tullessa ja sisään mennessä ja vielä ylhäällä ulos tullessa. En tiedä onko ymmärtänyt jotain väärin, kun netissä kumminkin mainostetaan, että sinne Petris Towerin on esteetön pääsy, mutta onko se sitten vaan, että tänne ihan ylös ei ole esteetön pääsy, vai onko sitten jollain taksia pitäisi tulla tai joku mitä en ole tsekannut. Tsekatkaa itse tarkemmin, jos tuutte, mutta sen verran tuli hikoiltua tuossa ylös tultaessa, vaikka funikulaaria käytettiin, niin yksi tällainen puoli litra bisse maistuu tähän väliin täällä ylhäällä, euro 82, niin ansaittu. Ollaan täällä huipulla edelleen ja ei ole vielä itse tornille päästy, mutta tää on kyllä tätä tosi upeata kukka-asettelua ympäriinsä. Isot komeet puistot ja kukka-asettelu. Mitä siinä lukee? Älä kiipeä puuhun. Missä sä oot? Kuvaaja käski. Please don't pin. Nyt ollaan vihdoin saavuttu tänne Petris Towerille. Ja funikulaari ei ilmeisesti tosiaan ollut paras ratkaisu tulla ylös pyörätuolin käyttäjänä, mutta mä oon nähnyt tää useammassa paikkaa kyllä autoja sitten ylhäällä. Että ilmeisesti vaikka taksilla voi tulla tänne ylös. Ilma WC myös löytyy tästä ihan Petris Towerin läheisyydestä. Seuraavaksi lähdetään katsomaan tätä itse tornia. Wait right here. Yes. Yeah.
Hissihän tänne tulee. Se on niinku netissä mä luin jo etukäteen, ehkä yksi maailman pienimmistä. On ihan milleistä kiinni, että mun pyörätuoja mä mahduin sisälle, mut mahduin kumminkin. Nyt ollaan täällä yhdellä. Tietysti tää näkymä tästä tuossa, niin mä oon siinä tasoa justiinsa, että eikä mä nosta itteeni täältä pyörätuolista ylöspäin, niin mä en näe. Mut nyt kun nostaa vähän, niin kyllähän täältä ihan valtavan upeat näkymät on. Keskitaso sopii paljon paremmin pyörätuojen käyttäjälle, että tässä pääsee ulos ja sitten tässä on tällainen niin kuin verkkoaita, että siitä näkee jo läpi ja näkee muutenkin paremmin tästä aidan yli kuin sieltä ylhäältä. Se ylhäällä ei ilman tällaista liikettä nähnyt oikein mitään, niin pakko sanoa, että on täältäkin kyllä komeat näkymät, että on täällä mäen päällä ja kaupunki näkyy loistavasti tästäkin, että ainut se, että se hissi on vähän pieni, että mulla on ihan milleistä kiinni, että mahtuu sinne ja vähän raapii näitä kelausvanteita, mutta tänne tultiin silti. Kyllähän tästä keskitasoa tosiaan on aivan valtavan upeat maisemat ja esimerkiksi tuo edespäin taitaa näkyä se kirkko ja linnoitus, missä me käytiin eilen turistioppaan kanssa. Ja tästä jotenkin alkaa hahmottua se, että kuinka valtava tämä Praha on ylipäätänsä, että joka puolella on silmänkantamattomia erilaisia rakennuksia, mutta sitten myös huomaa, että täällä on paljon tätä puistoaluetta ja vihreätä ja joki menee keskellä kaupunkia, että onhan tämä upea paikka. Ja tosiaan tämä keskitaso soveltuu vielä pyörätuen käyttäjäkin jollain asteella, kunhan hissi on saanut ehkä mahdutettu itsensä. Nyt on Petri's Tower tsekattu ja vaikka mä oon asiat toistanut jo useampaa kertaa, niin kyllä siellä tosiaan keskitasolta on ihan hyvät maisemat ja sieltä näki jopa pyörätuolilla yötasolta joutui käsiä työntää itseänsä ylöspäin, että näki jotain. Ja hissi oli vaikea mahtua, tiukkaa teki mulla manuaali pyörätuolilla. Tästä on noin reiku kilsa John Lennon seinälle ja lähdetään sekin tsekkaamaan vielä. Tuli valittu loput vähän ehkä extreme reitti tuolta huipulta alas. Ei tuu perehdyttyä kunnon aiheeseen, varmaan joku reilu 100 porrasta. Tässä on kyllä komeata maisemaa ja komeata kaupunkinäkymää ollut koko matka, mutta on niin kuuma päivä ja jyrkkä alamäki, että jarruttaa kelausvanteesta käsillä, niin kädet on aivan tulessa. Mä aina olen sitä mieltä, että pitää elää ja kui tuolta ylhäältä valittuu vähän vääränlainen reitti ehkä, että alkuun tuli sellaista 150 rappusta keulittua alaspäin ja laskettu ihan älyttömän jyrkkiä mäkiä alaspäin, että palo noi kädet ihan täysin, kun jarrutti pyörätuojen kelausvanteesta. Ja tässä olisi sitten varmaan tästä 50 rappusta loppuun ja jossain vaiheessa lähti vähän käsistä toi pyörätuoli ja totesi, että tippaa ja sitten pyllyllään loppumatkalla. On tää hauskaa ja kivaa. Kun John Lennon murhattiin vuonna 1980, niin siitä tuli prahalaisten nuorten sankaria tänne seinälle alkoi ilmestymään kuvia hänestä ja viranomaiset yritti pitää sitä siistinä, mutta tätä nykyään se on sitten turistinähtävyys ja se muuttuu koko ajan uusien taideteosten ja graffitien myötä, eli nyt ollaan John Lennon seinällä Prahassa.
Nyt on nähty Petrin tornit ja John Lennon seinä. Seuraavaksi käydään varmaan viemässä vähän tarvikkeet laturiin ja sitten mennään syömään. Ja jäätään sen jälkeen seikkailemaan lisää. Ja sitten taas matalaa ja raitiovaunun kanssa junamatkailua kohti kämppiä. Ja nyt on käyty syömässä tuossa Ostarissa ja tuossa takana näkyy David Cernen veistos Franz Kafka. Siitä löytyy 42 kerrosta, jotka liikkuu eri tahtiin. Nyt lähdetään sitten taas liikkeelle ja mennään katsoa vielä tanssivaa taloa ja ehkä jotain muutakin. Ja mulla on ehkä vielä tässä Ilan Akedana myös löytää sellainen praha-shottilasi, kun mä oon ottanut noista kohteista, missä mä oon matkustanut, niin perinteisesti shottilasi, niin ehkä sellainenkin täytyy vielä kaivaa jostain. Eli ei muuta kuin nättiä iltaa kelailemaan. Nyt ollaan täällä valitsemassa sitten näitä praha-shottilaseja. Mä yleensä pyrin ottaa sellaisen shottilasin, missä on joku sellainen kuva, jonka mä tunnistan sieltä kaupungista. Eli olisiko tässä sitten vaikka sitä linnoitusta, missä on käyty, niin se olisi hyvä. Nää sillat on myös aika näkyvä merkki täällä Prahassa ja on monta kertaa menty niistä yli, niin tääkin voisi olla hyvä vaihtoehto. No niin, nyt on sitten matkamuisto löydetty. Nämä on oikeastaan ainut matkamuistot, mitä mä ostajan tuonne hyllyyn, että aina sen paikan shottilasi. Tuli otettu tällainen, missä on nämä Prahan sillat. Siitä on mennyt monta kertaa yli ja se on aika tunnistettava. Rehellisesti tämä oli myös hyvin halvin, niin hyvä valinta varmasti. Nyt näkyy tanssiva talo siellä taustalla. 96 valmistunut. Ilmeisesti on inspiraatiota tanssiparista ja toinen osa sitä taloa kuvastaa toista osaa tanssiparista ja sitten lasinen osa kuvastaa toista osaa siitä tanssiparista. Ja sen on tehnyt tsekkiläisiä kroatialaistaustaiset arkkitehdit. Se on jopa 2012 päätynyt tsekkiläiseen koikkoon ja taitaa olla niitä yksi tunnetuimpia maanmerkkejä täällä Prahassa. Kyllähän se komealta näyttää ja varmaan pitää käydä katsoa, miltä maailma näyttää tuolta kattoterassilta käsin. Vika ilta täällä Prahassa ja tultiin katsoa tätä tanssitaloa ja tanssivaa taloa ja ajateltiin, että vähän hienommassa paikassa voisi tehdä yhdet viimeiset drinkit ottaa. Tässä joen varrella ja näiden hienojen siltojen, auringonlaskujen ja hienojen rakennuksia katsellessa, niin on kiva ottaa se viimeinen reissun drinkki. Olkoon aivan mahtava reissu. Suosittelen Prahaa kaikille. Täällä on myös ehkä omat haasteensa. Mukulakivikatuja on paljon ja niitä ei tietenkään aleta muuttaa vaikka pyörätuolin käyttäjien takia ja historiaa täysin, mutta mä koen myös, että täällä on paljon yritetty panostaa esteettömyyteen ja tuollaiseen pyörätuolin käyttäjien kannalta tärkeisiin asioihin, että invavessoja tuntuu löytyvän tosi hyvin baareista ja julkisia on just tosi paljon, että mun mielestä esimerkiksi mun kokemuksella Helsingissä saattaa olla vaikeampi jopa joihinkin julkisiin päästä pyörätuolilla kuin täällä. Ja suosittelen kaikkia rohkeasti kokeilemaan ainakin tätä ja toivottavasti nämä mun videot ainakin rohkaisee sitten matkustamaan, oli se sitten Praha tai joku muu mesta. Ei muuta kuin kaikkea hyvää jokaiselle. Se olisi viimeinen aamu täällä Prahassa ja just käytiin aamupalalle. Aika jättää hotelli taakse ja lähtee tossa julkisella lentokentällä. Parin tunnin päästä reilu lähtee lento, niin hyvä lähtee ajoissa. Tästä on kyllä ihan älyttömän upeat näkymät tästä meidän hotellin parvekkeelta. Oltiin ihan tässä pääkadulla. Praha on kohdellut tosi hyvin. Itse jäi sellainen fiis edelleen, että tsekit on mukava paikka. Täällä oli paljon upeita nähtävyyksiä. Ja paljon kivaa tehtävää. Ei muuta kuin muutkin rohkeasti reissaamaan. Toivottavasti nämä mun videot rohkaisi jokaista sellaiseen.